Partneria. No niin, näytteelle asettaja. Puffit Facebookissa jatkuu. Nyt on vuorossa Nelko-keittiö. Täällä on kohtuullinen tarjous arvontaa osallistujille 2000 € arvosta Nelko-kalusteita. Kerropas vähän, minkälainen on Nelko-yhtiöt? Historia on jo 40 vuotta ja rapiat, niinkö? Kyllä, Nelko on aloittanut toimintansa vuonna 1974 ja vaimon velipojat on aloittanut valmistuksen kotitilan navetassa ja siitä se on sitten laajentunut tuonne Lapinlahden keskustaan Kivistön tielle teollisuusalueelle, jossa on 3500 neliön tuotantotilat. Tänä päivänä Nelkon myymälöitä on noin 15 myymälää läpi Suomen ja henkilöstöä on vähän yli 30. 30 niin kuin ihan Kyllä. kuukausipalkkalaista pysyvästi. Ja lisäksi on sitten kauppiaat läpi Suomen, eli ne sitten päälle. Eli teiltä löytyy sitten, jos on nyt omakotitalon rakentaja, rakentaa sitten uutta tai vanhaa, niin teiltä löytyy sitten taas tuonne niin kuin keittiöpuolelle kyllä suunnittelupalvelusta asennukseen, kun sille välillä kaikki. Kyllä, nimenomaan. Eli täyden palvelun paketti, eli kaikki kodin kiintokalusteet ja suunnittelupalvelu, asennuspalvelu ja remonttipalvelu. Eli ne kokonaisuus, että yhdellä sopimuksella saadaan tehtyä sitten kaikki, eli tosi vaivaton. Vähän niin kuin avaimet kätteen homma. Kyllä, avaimet kätteen, että Joo. avaimen mukana tulee ne kalusteet sitten yhdellä sopimuksella. Joo. Ja tosiaan tämä nyt täällä Lapinlahdella omakotitalo näyttelyalueella, teillä on omaa piste täällä ja sä oot täällä edustamassa yhtiöä ja arvonta on kohtuullisen hyvä tuo palkinto, 2000 € arvosta. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Mitä tuolla 2 tonnilla niin voisi saada, jos sattuu voittamaan? No, sillähän saa pienen keittiön, hyvin pienen, mutta se on pesämunahan, se on sitten siihen isompaan kokonaisuuteen. Et jos ajatellaan, että keittiön keskihinta kodinkoneineen on niin jossakin 7-8 tonnin paikkeilla, kun uusitaan koko keittiö, niin kyllähän siinä hyvin pääsee alkuun. Kyllä. Jos haluaa 2 tonnilla, niin jos haluaa ovet vaihtaa, niin sillähän saa sitten niin tämmöisen ovenvaihdon ja pienen pintaremontin ja fiksauksen tehtyä. Joo. Tai liuko-ovikaapistoja ja muuta tämmöisiä hienoja systeemejä, niin se saa kokonaisuuden kaappinen päivinen. Mutta savolainen sanoista rahaa, se on 20 tonnia. Niin, kyllä. Joo. Ja ootte mukana messuilla ihan sinne 19. päivään asti? Kyllä, nimenomaan. Että toinen päivä on menossa ja tässä väkeä on käynyt ihan kohtuu hyvin, että jos ajatellaan, niin noin 400 eilen. Tästä päivästä en tiedä, että paljonko tänä päivänä on, mutta vaikuttaa, että jopa enemmän on. Että viikonloppuna ihmisillä enemmän aikaa käydä täällä viikolla, jos on töissä vielä. Mutta näyttelijäasettajan terveiset niin kuin tapahtumajärjestäjälle, että osunut niin sanotusti maaliin nyt taas. No kyllä sanotaan, että paikkakunnan kokoon nähden ja muuten, niin ihan kyllä täytyy sanoa, että alku on ollut ihan hyvä. Joo. Että enemmänkin tietysti tänne mahtuu, mutta... No näinhän se aina on. Joo, kyllä. Ei mitään, kiitoksia ja ei muuta kuin tsemppiä lauantai päivän jatkoa. Kiitos.